Onks näkynyt Mimme merihädässä? Ei, mä vaan. Noihin peleihin mukaan. Läpi. Eikö siitä ole vieläkään tullut? Ei ehkä vissiin kukaan. Joo, kun se ei osaa päättää, mitkä bitsut se laittaa päälle. Ei se siitä oo kiinni. Se... Markselta on kova paha sillä vieläkin. No, onhan toi nyt ihan ymmärrettävä. Hyvä, et et pakottanut sitä. Niin kai. Ja kyllä se mun mielestä olisi ollut tämän bitsin kauan. Mut joo, jos Iida ei tuu, niin jonkun muun on pakko juoda sen siiderit. Et kelpaako? Tänne vaan. Oot säkin missään? Haloo? Onko se saanut jonkun auringonpistoksen täältä? Tääpä pyörii vatkut ihan muut ajatukset mielessä. Tää ei oo niin helppoa, miltä tää näyttää. Mitä? Tätä. No ei mikään ihme, että sä oot niin pihalle, jos sait frisbees päähän. Vai johtuuko se jostain vähän muusta? Kyllä itsekin menisit sekaisin, jos tollanen mimmi tulisi sun viereen. Just mä en ehkä menisi. No, juttelit sen kanssa? En mä kerinnyt. No miten niin et kerinnyt? Kaikki meni siinä niin nopeasti. Mitä mun olisi pitänyt sanoa? Kiitti kun heitit frisbeelle päähän. Olisit kysynyt, haluatko sä siiderin? Tai haluatko sun puolen numeron? Sit sais ainakin juossut karkuun. No tollasen teon saat ainakin tyytyä haaveilemaan. Kato nyt sitä, se on niin kaunis. Tämmöiset mimmit kiinnostunut musta. Mistä sä sen voit tietää? Ne just. Tykkäähän Iidakin Jannesta, vaikka se on tollanen. Älä nyt ainakaan luovuta ennen kuin oot edes puhunut sen. Tiedätkö mitä? Sä juot tänään. Ja sen jälkeen sä painat tonne. Ja näytät meille, että sä et oo mikään nössö. Jaksat sä vielä pitää taikaa? Ja nyt sä näytät meille, miten isketään naisia. Meitsi hoitaa homma. Me pidetään sulle peukkuja. Jep. Ja hei, muistat kaiken mitä sanot, ei tarvitse olla totta. Tsukki. Tuleekaan tosta yhtään. Mä saatte omiin jalkoihinsa kompastuisi. Ettekö te ton enempää usko sen chanseihin? Okei, perussääntö numero 1. Ihmiset mokaa joskus. Tale. Se mokaa aina. Ei! Nyt sä et voi kärsii! Eikö se tyttö huomannut sua? No sit varmaan huomannut, kun jäbä hipii paikalle, kun joku eksynyt nimi eikä sano sanaakaan. Sanoin mä sille mo. No hei, ei pidä lannistua. Uutta yritystä vaan. Pitäis vissiin taluttaa kädestä, että sulla olisi jotain chansseja. Joo, ei tarvi. Mä lähden himaan. Älä nyt läpästä suutu. Janne on rasittavaa, mut se yrittää vaan auttaa. Ei tarvi auttaa, kun ei toi muija huomaa mua, vaikka seisoisi suoraan se eessä. No sit teet jotain näyttävämpää. Ja sen takia sä menet hyppäämään nyt tuolta. Mä lupaan, että joka ikinen muija täällä biitsillä huomaus, jos sä teet sen. Joka ikinen. Tytöt, nyt olisi tiukka setti tiedossa. Mitä toi Taalas matas tällä kertaa sekoilee?
Kylmän viileä äijä. Aikoo ummata luonnonlakeja ja hypätä tuolta asti alas. Oliko Jannen taas pakko yllyttää sitä? No, mitäpä mies se tekisi naisen takia? Joo, mutta Ale meinas jo kerran juris hukkua. Onneksi on nyt edes selvinpäin. Okei, nyt kaikki. Myös näyttää sille peukkuun, niin se uskaltaa hypätä sieltä. Okei. Ehkä mä en kuole tänään. Tuohon ei ihan kuka vaan pysty. Pitäisikö sitä mennä etsimään? Ja sieltä nousee taas maa. Väsyneenä, mutta onnellisena. Tää oli siisti!